Eli tervetuloa Minna. Kiitos. Haastateltavaksi. Tässä oli se tilanne, että ne oppilaathan sai hakea tänne kouluun. Sekin on mun mielestä vähän semmoista, sekin on vähän erikoinen juttu. Sitten myös opettajat saivat hakea tänne kouluun. Eli mulla on ollut aika sitoutunut porukka siihen, että nyt mennään 15 minuuttia kerrallaan ja nyt kouluhan ei koskaan ole valmis. Mutta kyllä nyt sillä tavalla on jäänyt varmaan reppu aika monta hyvää käytännettä siitä, että jos lähdetään koulua muuttamaan, niin miten sitä muutetaan. Henkilökunta piti ottaa siihen mukaan, mutta myös vanhemmat. Ja me pidettiin vanhempailtaan Hurttalan liikuntasalissa. Enkä ole kyllä ikinä kuullut niin hyvää pedagogista keskustelua huolta. Siis, koska siellä on sali täynnä ihmisiä ja kukaan ei tiedä. Kaikkihan tietää, mitä koulussa tapahtuu. Meillä on jokaisella ihan valtava käsitys siitä. Ja nyt yhtäkkiä oli vähän hataralo itselläkin, että mitäköhän siellä tapahtuu. Ja meidän piti kuitenkin vaan niin kuin luottavuus niin kuin saada, että kyllä me suurin piirtein tiedetään. Mutta se oli hyvä lähtökohta siihen keskustelulle, että kaikki on vähän epävarmoja. Niin silloin hyväksytään sitä vähän sitä, että ihan ei mene kuin Strömsössä niin kuin heti. Et se oli musta niin kuin hyväkin. Tehdään uutta, niin silloin, mutta vanhemmat pitää ottaa siihen. Toki täällä sit päättäjät oli se, jonka kanssa sitä oltiin väännetty vuosia. Että se oli jännä lähtökohta lähteä siitä niin kuin puhtaalta pöydältä, aivan, joka on musta hieno juttu välillä. Henkilökuntaa meillä on kyllä sellainen parisenkymmentä opettajaa ja sitten ohjaajia meillä on paljon. Et kyllä melkein sellainen 30, mitäköhän mä heittäisin äkkiä, vaihtelee niin kauheasti tässä 3-5-40 riippuu sitten, ketä tässä työskentelee aina. Ei saa tulla. Mutta on paljon meillä on myös paljon muuta henkilökuntaa kuin opetushenkilökuntaa. Johtuen toki siitä, että hoidamme kunnan 5 alakoulun erityisopetuksen tässä talossa. Joo. Ympäristö. Tässä on opettajat, näin. Tässä on luokanopettajat. Tässä on Erlo, erityisluokan opettaja. Sitten täällä on ohjaaja vielä, niin kuin riippuu tilanteesta. Ja se on, tämä on niin kuin se koti. Ja sitten tässä on niin kuin se tiimi, joka tekee sitten monella tavalla yhteistyötä ja heillä on oppilasmassa, jonka he sitten itse määrittää, milloin he tarvitsevat Jaana erityisopettaja, milloin ohjaajaa, milloin luokanopettaja voi hoitaa, missä ryhmässä, onko siellä ryhmässä 32 vai 12 vai 6 ja tunti tunnista he rakentavat sen. Ja ensin tehdään niin kuin heidän pedagoginen työ. Ja sitten tässä on niin kuin nämä meidän 3 isompaa ympäristöä. Nämä ei ole mitenkään nyt hierarkkisesti, koska tämä on vaan nyt yksi tämmöinen esimerkki. Täällä on se miehistö, ketä siellä sitten kipparoi ja kaikissa on 3 luokanopettaja, 1 erityisluokanopettaja ja ohjaajamäärä vaihtelee, mutta vakituisia ohjaajia jokaiseen ympäristöön on 1. Ja sitten nämä pienryhmät, tosiaan niin siellä on 3 ohjaajaa vakituissa toimessa, 2 erityisluokanopettajaa ja tässä kuntouttavassa luokassa on sitten vielä tuo psykiatrinen sairaanhoitaja siinä. Mukana 1 vakituinen kouluohjaaja, nyt on resurssin lisäystä tehty, niin pärjätään sitten siellä paremmin. Nämä on näitä, kun meillä on 3 oppimisympäristöä, niin tavallaan että 3/4 on niin kuin tässä, 5/6 on täällä ja sitten 1/2 on täällä. Ja sitten toki he ei unohda meidän junioreita, eskarit. Toki he on hallinnollisesti varhaiskasvatuksen alla, mutta kiinteä osa meidän rytmiryhmäämme täällä. Meillähän on erityisen tuen oppilaita myös tuossa noissa ympäristöissä. Eli heillä on oikeus erityisluokan opettaja, niin tästä syystä he sitten, mutta toisilla on vahvempi tuen tarve, määrittää sitä, että hän tarvitsee vaikka taidollisia tukimuotoja, sitten ihan on näköön liittyvää, kuuloon liittyvää tai sitten muita tämän tyyppisiä. Mutta jotenkin musta on ihana, kun mä ajattelen aina tämmöisiä pienryhmäoppilaita, että ne aika usein, että on mun ryhmä. Niin kun on nyt nähnyt sen, tuolla ne niin kuin iloiten painaa hymyhuulissa matkalla kirjakainalossa jonnekin, niin sitten tulee sinne olo, että hänkin on jo ymmärtänyt sen vapautumisen, että on minulla se kotipesä, mutta on minulla paljon muitakin paikkoja. Niin. Eli musta on hirveän tärkeä sellainen vapautuminen siihen, että mä voin mennä ja mä kuulun sinne. Se muuttuu ihan hirveästi. Mutta se vaatii kyllä, toi on sitä, että mä mietin niin kuin työyhteisössä yleensä, että se vaatii esimerkiksi luokanopettajalta, meillä on ihan jäätävä luokanopettajan porukka täällä, jolla on niin kuin sydän auki ihan kaikille lapsille. Ja tarkoittaa sitä, että vaikka minä aina tiedä itse, mitä minä tälle tekisin, joku kertoo mulle, mitä minä tämän lapsen kanssa teen. Opettajuuteen liitetään usein sellainen oikeiden vastausten kirjo, joka minusta on hirveän pelottava, koska minulla on niin kuin monia juttuja, että
semmoinen hikarius. Niin tai semmoinen, että ei sit itsekään anna itselleen aantaa, niin. Että hei, mä en nyt niinku, mä epäonnistuin tässä. Mm-hmm. Mutta meillä saa ihan rauhassa kyllä epäonnistua ja mä näen ne naurut ja muut täällä sitten tai jotkut muut, että ei meni nyt ihan pyllylleen. Mm-hmm. Mutta se pitää myös huoltajille pystyä sanomaan, että mä voin välillä niinku epäonnistua. Oletteko te Jaana koskaan epäonnistunut? Voi puhuta. Niin, haluatko? Joka päivä, jossa ei ole. Koulussa aika usein tehdään muutoksia, jotka annetaan mennä liian vähän aikaa. Mm-hmm. Mutta muutoksen sitten juurtuminen vie. Pitää kestää se vaihe, että tulee konflikteja, pitää kestää se vaihe, eikä ne tule heti. Ensin on kuherusvaihe, sitten alkaa joku muu kaosvaihe ja sitten tulee niitä konflikteja, että mä ajattelen kyllä ihan eri tavalla. Ja nyt kun meillä on kaikki konfliktit, ne on niinku käynyt ne arvonsa läpi, ne on huomannut, että meillä on niinku sama tatsi. Ja sitten niillä on tullut ne roolit, että yksi on vähän niin kuin poliisi ja yksi on se äiti, joka sitten ottaa niin kuin heillä. Mutta ei tule sitä, että lapset lypsää sitten, keltä saa niin kuin joo, kyllä te toi sanoo. Että nämä oli niin kuin näitä kamppailuja, jotka piti siellä käydä, että miten meidän niin kuin se tiimi toimii, minkälainen, niin kuin, minkälainen järjestys siellä on, että miten nämä hoidetaan. Nyt mä huomaan sen, että mä yritän vahingossa sellainen, että jos vaikka yksi ihminen johonkin, mutta se, mä voin sanoa, että tämä on nyt mulle, mä en nyt saa niitä vaihdettua. Ja mä ajattelen sitä itse näin, että miksei välillä voi olla jotain pysyvää, miksei voi olla jotain sellaista, minkä varaan rakennetaan, miksi aina kaiken pitää muuttua. Että meillä on ihan riittävästi siinä pedagogissa muutoksissa. Ollaan kokenut opettajaporukka niin ei, ja sijaiset, että ne ei ole yksin ihan aina siinä tilanteessa. Että se on semmoinen asia, joka kyllä tukee, se tukee johtamista, se tukee niin kuin arkea. Mm. Että siellä on aina monta ihmistä paikalla, jos tarvitaan. Ja sitten luokanopettajalle on tosi tärkeää, että siellä on se erityisluokanopettaja 24 tuntia sun vierellä. Me tehdään se pedagoginen yhteistyö siellä kevään 3 kuukauden aikana. Niin suurin osa asioista on lyöty tältä osin näiden joustavien ryhmittelyjen kautta. Ja sama tekee noin, me opethan on siis tässä pedagogisen työn ykköstykkejä. Ne sanoo, että toi ei toimi. Kysypä Helenalta, kun ollaan tehty vähän lukkareita. Niin. Helena, oliko semmoisia hetkiä keväällä, että tämä ei toimi vai menikö se ihan heti maaliin? Niin, mä just sanoin, että mä en niinku pysty sanomaan, että jos opettajat sanoo, että ei toimi, niin mun täytyy luottaa siihen, että he on niitä ammattilaisia. Ja sitten me yritetään tehdä. On tietenkin hetki, että joskus täytyy sitten, että nyt halki poikki pino, mutta toivottavasti ei liian monta. Mutta se on semmoinen, että sitä osaamista ei rehtorilla ole, siis siinä määrin kun sillä opettajalla. Työjärjestykset on yksi pedagogiikan ydinalue. Jolla ohjataan resursseja. Meillä ei ole mitään vakituisia jakotuntia, kun yleensä on, että mulla on ollut 2 jakotuntia. Meillä ei ole yhtään sellaista tuntia, vaan kaikki tunnit mietitään, että tuossa nyt on 3 oppilasta ja ne tarvitsee tämän tunnin. Ja sit meillä on muutkin niin kuin sanoo, että juu, ilman muuta. Et se ei ole, että kun mulla on aina ollut, niin kuin tiedät, että näitä on näitä betonoituja jakotunteja. Ja lähdetään niin kuin siitä, että resurssi ja se oppilaiden tarpeet, jotka vaihtelevat vuosittain, jopa vuoden aikana, niin sitä pitää niinku jaksaa sitä painia käydä. Meillä käytännössä on sellainen kokonaiskoulupäivän malli aika lailla, niin kuin, että henkilökunta tulee aika aikaisin ja lähtee sitten täältä, kun työt on tehty, että ne melkein tekee ne työnsä täällä. Joka on mun mielestä tosi kiva, että täällä liikkuu aina väkeä iltapäivisin ja ne suunnittelee ihan silloin, kun heille sopii, on se sitten aamulla tai sitten iltapäivät vähän oman aikataulunsa mukaisesti. Ja tiimeillä on niin kuin erilaisia tapoja. Toisilla on ihan sellainen, että he on sopinut jonkun ajan, milloin he on aina paikallaan. Ja toiset sitten huomaa, että esimerkiksi ykköskakkonen jää aika usein niin kuin sen 2 jälkeen tuohon ja ne istuu sitten tuolla ja tekee ne hommansa siellä yhdessä läpi. Ja niillä on hyvin erilainen työnkuva, jollain 5-6, kun joku ottaa sitten päättää, että mä vedän tänä vuonna historiat. Ja no, mä menisin just kysyä, että onko et joo, niillä on, joku ne on tehnyt. Saattaa vetää, joo, ja silloin ne jaksottaa sitä omaa työtään sen mukaisesti. Joo. Mutta ykkös-kakkosella, kun se on hyvin kokonaisvaltaista se tilanne, niin siinä on vähän erityyppisesti. Ja 3 sellaisella on taas oma systeeminsä, että siellä ne on niin kuin vähän enemmän, että ne ottaa 3:sista vastuuta, 4:sista ja sitten ne vaihtaa joululta. Ja musta nämä on nyt semmoisia asioita, että kyllä se, niin kuin se lähtökohta on se, että ne opettajat tekevät ne oikeat ratkaisut. Et en mä ole nähnyt yhtään väärää ratkaisua, että miksi tarvitsisi kaikki mennä aina samalla lailla. On kaikilla se sama ajatus siitä, että pitää lapsi edellä mennä. Mutta miten ne toteuttaa sit sitä yksilöllistämistä ja sitä semmoista oman polun löytämistä tai tämmöistä, niin se on niin kuin jokaisen
Ja meillä on nyt ollut semmoinen johtotiimi tuossa, jossa ollaan miettinyt näitä yhteisiä, kaikkia mahdollisia, mitä nyt sitten voisi olla semmoisia yhteisiä, on sitten pihan käytöstä tai ruokailusta tai no mitäs kun ne kutoset haluaa enemmän puhua ja pienet on sitten niin kuin, ei sano mitään. Ja, niin, että tavallaan niin kuin sitä keskustelua joutuu joka koulu käymään, että mitä siellä tapahtuu. Eikä ne ole helppoja ne linjavedot. Mutta mulla on aina semmoinen olo, että jos tämmöinen tiimi voi niin kuin hyvin, niin sitten niin sun on helppo johtaa sitä, koska sitten jos tulee jotain, niin on helppo tavallaan mennä siihen mukaan, kuin se, että nämä kaikki menisi jotenkin sellainen yksinään tai noin. Ja kyllä se tiimi kannattelee ihan valtavasti. Mä tästä vielä varmistan semmoisen, että tähän kuuluu aina niin kuin muutama opettaja. Neljä opettajaa aina. Joo, ja sitten yksi niistä on Erkka. Yksi on aina Erkka, koska siellä on erityisen tuen oppilaita siellä ryhmässä. Aivan, ja sitten noita ohjaajia aina sitten. Yksi tai kaksi, riippuu siis ihan tilanteesta. Lähtökohtaisesti toimet on niin kuin yksi, mutta sitten meillä on tilanteita, että tarvii lisätä jostakin syystä sit resursseja sinne, niin sitten yritetään niin kuin määräaikaisesti lisätä. Miten meillä urheilla outs? No mä siis tiedän noin pienten liikat, että siellä vetää kaksi opettajaa plus usein siellä on sitten Erkka-ope mukana. Siellä on niin kuin, kun meillä on iso sali, niin me pystytään tekemään iso ryhmä. Meillä ei ole niin kuin yksi ryhmä ja yksi opettaja, vaan meillä on siellä vaikka 60 lasta ja kolme opettajaa, kun se on se 1100 neliöä, niin sinne mahtuu siis ihan hirveästi väkeä. Se on tosi kiva. Eli meillä niin kuin ne opettajat, jotka siinä tiimissä kokee, että tämä liikunta on mun juttu, niin ne ottaa niitä. Et se tiimi päättää sen, kuka sitä liikuntaa niin kuin opettaa. Mutta sen verran täytyy sanoa, että tein pikkusen, että huolehdin kyllä, että semmoisia musiikkitaitoisia on joka tiimissä yksi. Se helpottaa sitä musiikkia, koska se on vähän kynnys sitten mennä opettaa, jos et ole koskaan niin kuin soittanut mitään. Niin meillä on nyt kyllä soittotaitoiset. Joka tiimissä on yksi soittotaitoinen, että pystyy sitten niin kuin, tavallaan sitten muiden ryhmien musiikin vetäisi niitä, mutta nyt kuitenkin se helpottaa sitä lukujärjestystyötä, kun ne on niin kuin sen oman lukujärjestyksensä sisällä, kun se, että sinne tulee joku, niin, joku muualta. Niin. Ja tässäkin suhteessa täytyy sanoa, että hyvin henkilöstölähtöisesti ollaan lähdetty ja nyt se on toiminut ainakin näin ihan hyvin. Että kyllä sieltä löytyy aina niitä liikunnan osaajia, Erkkoja, jotka tykkää ihan hirveästi vetää sitä liikuntaa, niin miksei he voi sitten vetää sitä. Että sehän on meidän etu, että siellä on ne ihmiset, ketkä sitä niin kuin palaa sille jutulle. Niin tuossakin on sitten se, että tietenkin tämä yksilöllisen opinpolun luokka tekee ehkä vielä enemmän sitä yhteistyötä. Toki täältä integroituu yhtä lailla, mutta tuossa vaiheessa ne alkaa olemaan jo sen verran isoja sitten, että ne pystyy niin kuin helpommin integroitumaan sinne. Että toi pienet on vielä vähän, sit pitää hakea sitä, että mikä on hyvä juttu. Mutta me ollaan, ne opettajat halusivat sen noin, että kun ennen oli niin kuin, että molemmilla saattoi olla ykkösiä ja kutosia, se on aika raskas, aika isot erot, niin nyt on, mennään näin, että päivillä on pienet ja sitten Annalla on nyt sitten 3-6. Että ensin on tämä ympäristön lukkari, sitten lyödään niin kuin hänen lukkarinsa kontra sinne pienryhmä ja sitten toisinpäin vielä, niin siinä on semmoista pientä haastetta, mutta onnistunut ihan hyvin, mutta oppilaan pääasiallinen opetusryhmä muodostuu sen mukaisesti, missä hänellä on eniten niitä opetustuntia. Ja se voi olla, että elokuussa niitä on 2 ja tammikuussa niitä on 12. Ja sitten se pitää vaan muistaa se erityinen tuki tarkistaa. Ja näin me ollaan tehty. Aivan. Eli viime vuonnakin tehtiin useampi erityisen tuen tarkistaminen juuri helmimaaliskuussa. Jolloin hän sen tavallaan niin kuin siirtyy tänne niin sanotusti tämän isomman oppimisympäristön oppilaaksi. Mutta se ei poista sitä, että hänellä on edelleen opetusta myös siellä pienryhmässä. Pienemmässä ryhmässä, puhutaanko näin. Ja mä kerran meille tuli yksi harjoittelija ja sitten mä sanoin sille, tai Jaana oli kai antanut sille semmoisen tehtävä, että oli sanonut, niin kuin, että voit vaikka ensimmäisessä miettiä, että kellä oppilalla on täällä tuen tarvetta. Hän löysi, siellä oli kyllä mittava määrä myös erityisen tuen oppilaita, mutta hän löysi 2 sellaista oppilasta, joilla ei ole mitään tuen paperia, mutta ei niitä, joilla oli erityisen tuen. Eli se kertoo siitä, että ne lapset ovat ihan omassa seurassa. Siis ihan jokainen lapsi on, niin kuin, ei lapsi tarvi, niin kuin, se tarvii vain sen, että hänet huomioidaan erilaisuuksiensa vuoksi tietyssä tilanteessa. Ja sitten kun hän oppii luottaa siihen, että se toimii joka kerta sama, että voit tulla tänne leppariin nyt, niin hän tekee sen aivan automatically. Eilen olin siellä ja yksi poika sitten lähti sinne lepparista, mä katsoin Jaanaa. Sitten me annettiin sen niin kuin mennä. Niin. Hetken päästä hän toisi takaisin. Eli tavallaan niin kuin se oikeus siihen, että sen takia sun
sit niinku semmoinen, mutta lapsilla on myös oikeus pienryhmä. Mm-hmm. Et sekin pitää uustaa, että ei pidä niinku lähteä siitä, että kaikki vaan sinne sekaan uimaan ja sitten, vaan että meillä on se vahva, että hän voi käydä vaikka sen 4 tuntia siellä opiskelemassa siellä pienryhmässä. Silloin ne perustiedot ja taidot hiotaan, että pärjää sitten taas siellä yleisopetuksen ryhmässä. Et sellaista rohkeutta mä jotenkin niinku peräänkuulutan, niinku, että reilusti vaan niinku, niin sanotusti rassaavat jutut pöydälle ja sitten vaan niinku sellain rakentavasti ja niinku haetaan ratkaisut niihin ongelmiin. Aika pieniä asioita ne sitten lopulta on.